Tiilikattohan on todella pitkäikäinen, kun sitä muistaa aina välillä vähän huoltaa ja pestä. Silloin kun tiilikaton pinta on ehjä, sille riittää huolloksi kevyt pesu silloin tällöin, kun sinne alkaa likaa kertymään. Ja aina sen pesun jälkeen kannattaa siihen joku homensuoja-aine kauttaaltaan ruiskuttaa, käsitellä se katon pinta, niin silloin ne uudet sammaleet ja homeitiöt ei sinne niin helposti tartu. Tämän kohteen katto on jo useita kymmeniä vuosia vanha ja tässä tämä tiilikaton pinta on jo rapautunut, eli tämä tiilin kiviaines alkaa täältä näkymään ja nyt jos tälle ei mitään tehdä, niin ajan saatossa tämä sitten rapautuu lisää ja sitten ne tiilet alkaa sieltä halkeilemaan ja sen jälkeen se onkin täysin vaihtokunnossa se katto, mutta me ei päästä sitä siihen kuntoon, vaan me aiotaan pinnottaa tämä maalaamalla tämä tiilikatto. Ennen kuin maalaushommiin päästään varsinaisesti, niin pitää tietenkin toi katto puhdistaa ja me käytetään siinä tämmöistä Rensa Roof katonpesuainetta ja se riippuu sitten, että kuinka likainen se katto on, niin sen mukaan sitten laimennetaan se pesuaine, eli likaiseen kattoon voidaan tehdä 1:3 liuos, mutta silloin kun se on tämmöinen suurin piirtein puhdas katto, mikä meillä tässäkin on, eli siinä on vaan siitepölyä vähän sammalta siellä sun täällä, niin silloin me tehdään 1:6 se laimennus, eli se riittää siihen. Ekaksi kannattaa tietenkin aina kovalla harjalla rapsutella noi irtosammaleet ja myöskin sitten kaikki irtoroskat sieltä pois. Sen jälkeen painepesurilla kevyesti huuhellaan toi katon pinta ja pesuainettahan ei kuivalle kattopinnalle kannata levittää, eli samalla saadaan sitten se kattopinta märäksi. Ja kovin kuumallakaan kelillä sitä ei kannata tehdä, koska se pesuaineen pitäisi antaa vaikuttaa siinä parikymmentä minuuttia. Eli nyt kun mä oon levittänyt tuommoisella sumuteruiskulla ton pesuaineen siihen, niin sen jälkeen mä alan sitten tuolla samalla harjalla harjaamaan katon pintaa. Ja sitten kun se on siinä tarpeeksi pitkään ollut, niin sen jälkeen painepesurilla huolella pestään kaikki lika sieltä pois. Ja toi kattopesuhan poistaa kaiken lian, sammaleen, jäkälän, oikeastaan kaiken mitä siellä katolla on. Ja toi katonpesu painepesurilla kannattaa aloittaa aina alhaalta ylöspäin, koska jos me otetaan ylhäältä alaspäin, niin silloin se huuhtelee turhaa sen pesuaineen täältä alhaalta jo pois. Ja tää pesuaineenhan on täysin biohajoava, eli sitä ei tarvitse mitenkään erikseen ottaa talteen, vaan saadaan toi pesuvesi rännivesien kanssa päästää suoraan sadevesikaivoon. Tämä tiilikattomaalihan on vesiohenteinen ja ensimmäinen niin sanottu pohjamaalauskerta tehdään ohennetulla maalilla, eli 15% ohennetaan sitä puhtaalla vedellä ja sekoitetaan kunnolla. Ja sitten kun se on 8 tuntia vähintään kuivunut, niin sen jälkeen maalataan sitten ihan ohentamattomalla se pintakerros siihen. Sehän pitää muistaa, että katon pinta täytyy olla täysin kuiva ennen kuin sitä aletaan maalaamaan. Ja maalausvälineeksi kannattaa valita hyvälaatuinen ulkopensseli. Elikkä sitten valitaan se pensselin leveys ton profiilin mukaan. Mulla on nyt 120 leveä pensseli tässä, se toimii aika hyvin. Ja sitten työtavasta riippuen kannattaa valita joko semmonen pensseli, minkä saa jatkovarteen, jos tykkää jatkovarren kanssa pelata. Mutta mä maalaan ihan tolleen käsikäytöisesti, niin saa noi reunat hyvin maalattua. Toinen työväline, millä tätä pystytään myös levittämään, on tuommoinen korkeapaine ruisku, mutta ruiskulla kun lähdetään levittämään, se on tietenkin nopeampi, mutta pitää ottaa kaikki suojaukset huomioon, eli kaikki räystäät seinät pitää hyvin suojata, ettei sitä maalipölyä sitten ole seinillä. Maalaustyöhän kannattaa aina aloittaa ylhäältä alaspäin, koska siinä on työasento parempi ja myöskin silloin sen tuoreen maalin päälle ei tarvitse astua ollenkaan. Ja kannattaa katsoa kelit sen mukaan, että maalatessa ja sitten sen maalin kuivutessa olisi ilman lämpötila plus 5 astetta tai sen ylitte ja ilman suhteellinen kosteus pitäisi olla alle 80%. Paras maalauskelihän olisi semmoinen puolipilvinen keli, ettei suoraan auringonpaisteessa tee, koska toi tiilen lämpötila tai pintalämpötila ei saa nousta yli 40 asteeseen. Ja se on tuommoinen pintalämpömittari on aika hyvä apuväline siinä, että sitä voi vähän seurata. Mekin maalataan tässä nyt aamuauringon ja sitten ilta-auringon kanssa, mutta silloin kun iltaan päin mennään, niin pitää ottaa aina se suhteellinen kosteus huomioon, että sitten kun alkaa aurinko menee alas, niin se kosteuskin lähtee aika nopeasti nousuun. Sehän pitää muistaa, että aina kun katolla työskennellään, niin työturvallisuus pitää ottaa huomioon. Eli vähintään pitää olla tommoset kunnolliset turvavaljaat, kun siellä tehdään, mutta kannattaa aina tämmöisessä katonmaalauksessakin, niin se on aika pieni investointi laittaa kunnon telineet siihen, niin silloin pääsee alhaaltakin nämä reunat maalaamaan turvallisesti. Tämä maalin menekki on semmoinen, että litralla maalaa 4-7 neliöä per kerros, mutta tietenkin pitää aina kun sitä maalimenekkiä alkaa laskea, niin pitää miettiä, että kuinka huokonen se pinta on, paljon sitä sinne imee. Ja myöskin meilläkin on aika rajulla poimulla tämä kattotiilikuvio, niin silloin kun se vedettäisiin suoraksi, niin neliöthän kasvaa, eli kannattaa laskea aika tarkkaan ne neliöt, että se maali varmasti riittää.
Ensimmäinen kerros kun on kuivunut, niin päästään sitten maalaamaan toista kerrosta, mutta tuo ensimmäinen kerroshan kuivuu pölykuivaksi tunnissa ja sitten varsinaisesti se niin kuin täysin kuivaksi kuivuu 8 tunnissa, mutta tietenkin pitää ottaa huomioon ne sääolosuhteet, että jos on vähän viileämpää, niin se ei välttämättä siinä 8 tunnissa ole kuivunut, eli sitten kun se on täysin himmeä ja muutenkin kuivan oloinen, niin sen jälkeen sitä päästään sitten uudelleen maalaamaan. Mutta nyt kun nämä kuivumisajat on näin pitkiä niin, ja ulkona ollaan, niin sinne voi kaiken näköistä siitepölyä ja koivun siemeniä tulla tonne katolle, niin esimerkiksi lehtipuhaltimella kannattaa aina ennen kuin seuraavaa maalikerrosta lähtee maalaamaan, niin puhaltaa se katto puhtaaksi. Toinen kerros maalataankin sitten ohentamattomalla maalilla ja tämä toisen kerroksen maalaaminen on huomattavasti nopeampaa kuin tuo ensimmäinen kerros, koska tuo tiili ei enää ime sitä maalia lähellekään samalla lailla, mitä se imee sitä ensimmäistä pohjamaalikerrosta. Ja yhdellä pintamaalikerroksella saadaankin sitten siisti valmis pinta aikaiseksi. Ja tällä tiilikattomaalillahan voidaan maalata kaikki tehdasmaalatut katot ja myöskin sitten läpivärjätyt tiilikatot. Eli tämä maali suojaa tiilikattoa kosteudelta, rapautumiselta ja sillä saadaankin sitten taas lisää elinvuosia sille katolle huomattavasti. Väreinähän tätä löytyy kaikki nämä perustiilikattojen värit, eli löytyy tumman harmaa, ruskea, musta ja sitten tämä tiilen punainen. Mutta tämähän on niin peittävää tämä maali, eli 2 kertaa kun maalataan toi, niin esimerkiksi tämmöisestä punaisesta katosta voidaan tehdä musta tai sitten mustasta katosta punainen. Eli silloin jos haluaa vaihtaa sitä tiilikaton väriä, niin sekin onnistuu.